Hyvät seminaarin osanottajat, arvoisa pääministeri, käyn läpi joitakin trendejä. Tuossa kirjassa on oikeastaan aika paljon näitä asioita sivunut, mitä tänä päivänä on tullut esille. Ja mulla on semmoinen parinkymmenen vuoden harrastus ollut oikeastaan tarkastella tuosta näkövinkkelistä maailman muutosta, riippuen tehtävästä, missä olen ollut. Tuota, käyn kursorisesti läpi näitä muutaman päätrendin ja sitten menen tuohon varsinaiseen niihin konkreettisiin kuvioihin. Ihan heitän sanotaan, että mitä voisi tapahtua kymmenen vuoden aikana. Eli tuohon uusliberalistiseen kierteeseen pikkusen ajattelin tuota, ottaa kantaa, koska se kuitenkin on totta, eli tämä yksityistymisprosessi tuota, julkisella sektorilla, mutta se on pikkusen myös ironinenkin. Eli äh, sitten tuohon keskittymiskehitys sinänsä on hyvin tämmöinen yleinen trendi, joka tuossa oikeastaan sivuttiin noissa kaikissa alustuksista. Samoin yritysten sijoittumiseen johtuvat, ja nehän käytännössä vaikuttaa selkeästi suomalaisen kuntatalouteen ja Suomen kuntien menestykseen. Ja sitten yhtenä ja keskeisimpänä kyllä väestötrendejä ja väestön niin demografista rakennetta. Se on sekä globaalisti markkina-alueella yksi tärkeimmistä tekijöistä, mutta myös Suomen osalta. Mutta tuohon itse uusi, kansainvälisessä kehityksessä vaikuttaa eräänlainen uusliberalistinen kierre, jota on jatkunut 1990 luvun alusta saakka. 1990 luvulla oli aluksi deflatorinen kehitys johtuen kylmän sodan loppumisesta, jolloin oli mahdollista suunnata voimavaroja toisaalta. Toisaalle laman jäljiltä sulatettiin kiinteistökuplaa, korkotaso, kiinteistön ja osakkeiden hinnat olivat alhaalla, sijoitustoiminta käynnistyessään tuotti nopeasti kohtuullisia voittoja, alhainen korkotaso innosti helppojen tuottojen odotuksen sijoittamaan lisää. Kuplan syntyä kiihdytettiin kasvavalla luotonannolla, uusilla lainainstrumenteilla, uudella rahalla luottokorttien avulla. Kun kasvu alkoi hiipua, alettiin arvopaperista ja roskalainoja muutettiin hiukan riskisiksi, mutta hyvä sijoituksiksi. Tämä kaikki pyrittiin osoittamaan turvalliseksi ostamalla tilitarkastusyhtiöltä hyvä turvaluokitus ja vakuutusyhtiöt möivät lainoihin niin sanotun sijoitusturvan. Kun kaikki paljastui kaikessa karmeudessa niin sanottuna finanssikriisinä, joutui valtioiden julkinen sektori elvytyksen nimissä pumppaamaan rahaa pankkeihin maksakseen pelurien tappiot Kaiken tarkoituksena on ollut rahajärjestelmän pelastaminen ja kulutuskysynnän pitäminen vakaana. Tässä vaiheessa julkinen sektori ei lyttää, niin yksityinen sektori irtisanoo ja tehostaa. Kun kysyntä ei kasva odotetusti, kulutuskysyntä hiipuu ja alkaa deflatoorinen kehitys. Silloin julkinen sektori joutuu tehostamaan ja saneeraamaan. Silloin pelastajaa eli julkista sektoria syytetään tehottomuudesta. Sitä vaaditaan ja yksityistämään tehostamaan ja yksityistymään palvelujan. Tällöin julkinen sektori kääntyy ylösalaisin. Palvelut ostetaan verovaroilla yksityissektorilta, jossa aluksi voi olla muutama toimija, mutta myöhemmin suuremmat, usein kansainväliset toimijat voittavat kilpailun. Lopputuloksena voi olla, että julkisen sektorin palvelut tuottaa kansainvälinen yritys, joka nostaa hinnat kilpailun puuttuessa, ja tässäkin on jo merkkiä havaittavissa. Tähän keskittymiskehitykseen sen verran vaan lisää, että meillähän on myös se, että valtionhallinto itse tukee tätä keskittämiskehitystä hyvin nopeasti. Ja tämä nyt tarkoittaa sitä, että kaikkien toimintojen niin sijoittamista maakuntakeskuksiin. Eli tämä nyt on tietysti näitä vääjäämättömiä automaattajakin, mutta siihen hyvin helposti sitten vielä liittyy, että kaavoitus- ja maankäytön suunnittele lähtee näistä eduista samoin perustelut ovat vähän aina pikkusen ontuvat liittyen tähän ilmastonmuutoksen hiilijalanjälkeen ja niin edelleen, että tämmöistä on havaittavissa tällä puolueettoman tarkkailijan näkökulmasta. Sitten yrityksen sijoittaminen, tietysti sehän vaikuttaa sekä globaali tuotannon tuotannon tekijäolosuhteet niin Suomessa kuin ulkomaillakin ja se nyt vaikuttaa noihin yritysten yritysten sijoittumisen, niihin ei lähde tarkemmin käymään läpi, mutta ne tuli aika hyvin tuossa aamupäivällä käytyä läpi. Mutta sitten on nämä väestötrendit. Maaseutu vanhenee, väkilipu hiippuu, keskusseudut kasvaa, joskin vanhusten palvelujen tarve kasvaa. Ja silloin myös nämä palvelutarpeissa tapahtuu koko ajan muutoksia. Eli niistä, sanotaanko, nuorten kasvattajista ei välttämättä tule vanhustenhoitajia. Eli tämähän on hyvin olennaista niin nyt kuntakentällä. Eli kun väkeä siirtyy, koulutettu väki ja koulussa oleva väki siirtyy maakuntakeskuksiin, niin käytännössä sinne jää sitten väistämättä vanhuusväestö ja vanhempi keski väestö, niin se syö myös sitä kriittistä massaa, jolla niitä yrityksiä perustetaan ja käytännössä uusia ideoita luodaan. Eli tässä on vähän tämmöinen itseään toteuttava kierre. Eli tässä nyt oikeastaan ihan vaan tuommoinen, että Suomen itsenäisyyden alussa pyramidi oli tuommoinen, mikä on nyt tällä hetkellä esimerkiksi vaikka jo Bangladesin pyramidi tai noihin Aasian maiden, kehittyvien Aasian maiden pyramidi. Eli nyt kun ihmetellään, että miksi siellä halavalla tehdään, niin halavalla mekin tehtiin tuossa vaiheessa tavaraa. Eli täytyy muistaa, että jokaisella on joku kehityskaarensa ja juurensa, mistä se lähtee kehittymään. Sitten julkisen sektorin menot kasvavat tuloja nopeammin. Tuossa kahtelin 2009 ja 2010kin, mutta joka tapauksessa verotulojen kasvu meni reilusti alle kulujen kasvun. Ja se tietenkin aiheuttaa, mistä puhuttiin, eli se toinen tie on hoitaa asia tuottavuuden kasvulla tai sanotaanko koko kansakunnan tuoton kasvulla tai sitten niin, että se täytyy sanerata tuottavaksi. Eli ne kaksi tietä on siinä olemassa. Eli nyt käyn läpi, tuota, minä pitäydyn paperista, minä pysyn aika lailla tässä annetussa aikataulussa, muutaman ihan tämmöisen vaihtoehtoisen mallin, jotta syntyisi keskustelua, mihinkä suuntaan mahdollisesti kymmenen vuoden aikana ollaan menossa. Ensinnä yhteisen tietoteknisen kehittämisalustan luomisella tehokkuutta voidaan hakea ja sitä voidaan myös hakea tuotteistusta uudistamalla, karsimalla tai yhdistelemällä. Työn uudelleen organisointi ja prosessointi lisää tehokkuutta. Uusien työtapojen nykyaikaisten välineiden käyttö mahdollistaa tehokkuuden lisäämisen ja seurannan helpottamisen. Nykyisin on kehitetty tietoteknisiä ohjelmia, joiden avulla ohjataan tekemään tehtävät tehokkaammin ja oikein. Tehokkuuden eräänä muotona on yksikökokojen kasvaminen ja suuruuden etujen hakeminen. Se on mahdollista joko tuottamalla palveluja yhteistyönä ja ylikunnallisesti, vapaamuotoisesti tai fuusioimalla suurissa yksiköissä. Yhteistyö voi olla yhtiömmästä, kuten Sitran valtakunnallisen tietotekniikan hallinnon ICT- ja KPK-hankkeessa on lähdetty hakemaan. Valtionhallinnossa on päästy jo kohtuullisen hyvin tuloksiin esimerkiksi verohallinnossa. Hankkeiden avulla on mahdollista luoda maahan kaikkia kuntia ja palveleva kehittämisalusta ja kehittää kaikille kunnille yhtäläinen tietotekninen pohjarakenne. Sille voitaisiin rakentaa samanlaiset tietotekniset asiakaspalvelut, kuten pankeissa rakennettiin 90- ja 20, 2000-luvulla. Siellähän ohjattiin asiakkaat käyttämään ensin automaattipalveluja, seuraavaksi käyttämään kotipäätteitä. Ja tällä kehitysaskeleella saatiin vähennettyä pankkikonttoreissa asioivien määrä. Seuraavaksi pankit kehittivät työntekijöiden työprosessit hoidettavaksi kokonaisuudessaan tietoteknisesti. Tätä kautta voitiin ohjata työntekijöiden työtä. Tehtävät saatiin standardisoitua ja yhdenmukaistettua. Tehtäviä voitiin vertailla ja ohjata. Uusien toimintaohjeiden vieminen käytäntöön onnistui nopeasti. Ne sisällytettiin uusiin sovelluksiin, jolloin oli mahdollista tiedon siirtyminen heti käytäntöön. Käyttämällä samaa analogiaa kunnissa on mahdollista tehdä monilta osin aivan samoin. Ensin on tuotettava asiakkaille mahdollisimman paljon netin kautta käytettäviä palveluja, jotta he pystyvät suoraan omilta tietokoneiltaan joko päiväaikaan tai ilta-aikaan asioimaan. Seuraavana vaiheena on eri toimialojen työprosessien mallintaminen ohjelmasovellukseen. Tämän jälkeen työvaiheen tekeminen on mahdollista vain sen ohjelman avulla. Näin saadaan ohjattua työprosessi haluttuun formaattiin, ja se on tasalaatuinen jokaisessa kunnassa. Samalla saavutetaan kuntien toimintojen vertailtavuus ja yhteismitallisuus. Näin voidaan tavoitella koko kuntasektorin tuottavuuden nousua. Enää ei oltaisi kaukana tietenkään tilanteessa, jossa ministeriö siirtyisi suoran puutkemalliin antamaan sovellettavan ohjeistuksen suoraan tietoteknisen sovellukseen. Kuntien rooliksi korostuu demokratian toteuttaminen. Tällä mallilla lähestyttäisiin nyt pitkälle valtakunnallisten pankkien toimintatapaa, jossa työprosessit ovat samanlaisia kaikissa konttoreissa. Konttorit voivat käyttää määrin, jossain määrin vapauttaa paikallisen väestön kanssa toimimisen. Sitten itsenäisen, itsenäisen kunnan ajat, malli, Itsenäinen kunta tarjoaa parhaiten demokratian toteutumisen asioiden ja ihmisten ja heidän tarpeidensa tuntemuksen ja niiden asioiden hoidon. Kunnan itsenäisyydellä asettavat ja sen koko taloudelliset tosiasiat peruspalvelujen osalta valtiovalan ohjaa suurempiin palveluyksiköihin. Itsenäisyyden pidempi aikana tavoittelu perustuu paljolti kunnan sijaintiin, miten se on sijoittanut maakuntakeskukseen nähden. Keskuskunnan lähialueella olevat vuorovaikutuskunnat ovat riippuvaisia keskuksen kehityksestä ja ne ovat usein kasvavia alueita. Ihmiset muuttavat keskuskaupungista lähikuntiin ja hakevat välyyttä ja toisenlaista elämänlaatua kuin keskustarjoa. Hän on juuri nuorten perheiden kohdalla, jolloin vuorovaikutuskuntiin syntyy tarve investoida kouluihin ja päiväkoteihin. Kaukonan keskuskunnasta sijaitseva kunta taas pyrkii sinittelemään viimeisen asti omillaan omillaan tehostamalla palveluitaan ja tekemällä yhteistyötä naapureiden kanssa. Sille yhdistyminen suureen kuntakoalitioon esimerkiksi itsenäisenä kuntana säilymistä edesauttaa laaja yhteistyö, ja, mutta kuitenkin se kiihdyttää maakuntakeskuksen vetoisen kuitumista. Siinä palvelujen tuottaminen muiden kuntien kanssa esimerkiksi osakeyhtiömallisesti kuten tuossa ensimmäisessä mallissa osoitin, on yksi vaihtoehto. Itsenäiset kunnat kuntakoossa riippumatta saavat suuruuden edut hyväkseen. Tämmöisten kuntien kehittämisstrategia on yleensä kustannustehokkuusstrategia. Sitten samantyyppisten kuntien yhteistyö Tällaisten kuntien kokonaisväkimäärän on oletettu olevan minimissään yli paljon puhutun 20 000 asukkaan, jotta kunta voisi järjestää peruspalvelut. Tämän kokoinen yksikkö hyötyy onnistuessaan kaikilla toimintalohkoilla suuremmasta yksikkökoosta. Tutkimuksessa on löydetty viitteitä, että tämän suuruinen yksikkö olisi helposti järjestettävissä kustannustehokkaaksi. Yleensä tällaisten kuntien elinkeino- ja poliittinen jakauma on samankaltainen, jolloin kunnon päätöksenteko voi olla nopeampaa ja selkeästi saman päämäärän tähtävää. Kun kuntien toimintojen rakenne on sanantyyppinen, on kehittämisen lähtökohtana lähinnä sen parhaan mahdollisen käytännön ottaminen helpompaa. Yhdistettyjen kuntien etäisyys toisistaan ei siis saisi olla kovin suuri, sillä pitkät etäisyydet heikentävät tehokkuuden etuja. Tällaisia kuntaryppäitä voivat muodostaa maaseutumaiset kunnat, joissa pääosan elinkeinosta muodostavat palvelut, pienteollisuus ja osuudeltaan pienenevä, mutta tilakooltaan kasvava maatalous. Tällaisten kuntien väestön ikärakenne on vanheneva ja vähenevä syntyvyys ei kata muuttotappion tuomia menetyksiä. Tällaisen kuntamallin etuina ovat palvelujen läheisyys, samanlainen suuntautuminen, sekin on tyypiltään kustannustehokkuusstrategiaa käyttävä hitaasti hiipuva kunta. Sitten keskuskaupungin, seutukaupunki on synnytetty maakuntakeskuksen tai aluekeskuksen ympärillä. Se selvästi pyrkii nopeaan kasvuun. Tässä mallissa uskotaan, että kuntien muodostama koalitio on vahva ja kasvava ja se pystyy vaikuttamaan laajemman kasvukierteen synnyttämiseen. Panokset menevät käytännössä keskuskaupungin kilpailuedellytysten kehittämiseen, jolloin reuna-alueen liittyvät kunnat ovat pienemmällä pidemmällä aikavälillä kehittämispanosten luovuttajina. Kehitys johtuu siitä, että alueella olevat kunnat, yhdistyvät kunnat ovat erilaisissa kehittämisen vaiheissa. Keskus on kasvuvaiheessa ja reuna-alueet ovat kustannustehokkaassa vaiheessa. Siellä pyritään vähillä rahoilla hoitamaan välttämättömät asiat, kun taas keskuksessa joudutaan lisäämään palveluja lastenhoitoon, kouluihin ja vanhustenhoitoon. On aivan selvää, että Tällaisessa valintatilanteessa, jossa päättäjien enemmistö on keskuksesta, niin kehitetään keskuksen vaatimia palveluja. Tämä malli on taloudellisen kehittämisen ja innovoinnin kannalta kuitenkin siinä mielessä paras malli, kun kuntien määrä jos pysyy rajattuna. Palveluetäisyydet ovat pieniä, jolloin etäisyydestä ei aiheu kustannuksia. Tällainen malli vaikuttaa pitkällä aikavälillä alueiden kuntien jakautumiseen menestyvän keskuskuntaan ja yhä nopeammin autioituvaan maaseutuun, jolloin ihmisten palvelut epätasa-arvoistuvat nopeasti. Keskuksessa tarjotaan hyvinvointipalveluja koko repertuaalilla, kun taas maaseutumaisissa kunnissa tarjotaan palveluja rajallisesti. Maaseudulla asiakas joutuu itse maksamaan saadakseen palveluja, koska niitä tarjotaan vain keskuksessa. Tällaisia palveluja on jo nyt. Kelan, Työvoimatuomiston, verottajan ja muuta palvelut. Väestö keskittyy yhä nopeammin keskukseen juuri palveluiden tarjonnan vuoksi. Koulutuspalvelut ovat seuraava aalto, joilla taas tätä isketään suonta. Lukiot, ammattikoulut, ammattikorkeakoulut ovat listalla seuraavana. Tällöin nuoret lähtevät peruskunnista, koska koulutus- ja työpaikat keskittyvät keskukseen. Palulle omaan kotikuntaan ei juuri jää mahdollisuuksia, johtuen siitä aiemmin puhutusta aivokapasiteetin häviämisestä. Tämä keskittämiskere keskittämis keskittämis keskittää elinvoiman keskuksiin kaikki suuremmat toiminnat, tapahtumat järjestetään siellä ja tietenkin liike-elämä saa sieltä suurimman tuoton sijoituksilleen. Jonkin aikaa maaseudulta voidaan käydä töissä, mutta yleensä pitkät työajat ja matkat tekevät siihen aina pientä, pientä ongelmaa. Näissä syntyy helposti tämmöinen keskittävä automaatti, mutta tässä mallissa voi helposti tulla valtiovallalle velvoite pitää huolta heikkenevistä syrjäalueista, joita ei vapaaehtoisesti hyväksytä niin sanottuja menestyvien kuntien joukkoon. Sitten on puhuttu maakunnan kattavasta kunnasta, minä olen tämän jakanut vähän kahteen, eli tämmöisestä A ja B-mallista. Eli toimintamalli on lähes samanlainen kuin maakunnallisia palveluja tuottavan yhtiön mallissa. Joskin tehokkuusvaatimus on vaatimattomampi. Tarkoituksena on tuottaa palvelut yhteisesti ja keskitetysti. Mallissa hallinto ja päätöksenteko etääntyy käyttäjistä. Etuna on se, että toiminnan kehittämisessä on koko maakunta mukana. Tällöin on mahdollista poistaa hallinnolliset päällekkäisyydet maakuntahallinnon, aluehallinnon ja kuntahallinnon osalta. Mallissa ei synny kahdenkerroksen kuntia, joskin keskittymisen seurauksena palvelujen eriarvoisuus korostuu saatavuuden osalta. Kunnan tehokkuus kärsii pitkistä etäisyyksistä. Jos tulevaisuuden panostukset menevät palveluiden tuottamiseen, vastaavasti kasvupanostukset kehittämiseen, innovaatioihin ja elinkeinoelämään vähenevät. Maaseutualueiden voima keskusalueen päätöksenteossa voi kasvaa, jos se pystyy sitä käyttämään hyväksi. Sitten maakunnallisen palvelujen tuotanto, mutta siinä olisi tämmöiset itsenäiset kuntayksiköt. Tässä mallissa palvelujen tuotanto on lähes yhtäläistä koko maakunnan alueella joko yhtiö- tai kuntayhtymäpohjalta. Palvelut tarjotaan samankaltaisena koko alueella. Pienet kunnat hyötyvät suuruuden edusta ja palvelutuotannon tasosta ja saatavuudesta. Etuna on nähtävä demokratian osallistuvuuden säilyminen kohtuullisena sekä peruspalvelujen saatavuuden läheisyys. Tässäkin mallissa poistuisi yksi päätöksentekotaso, jossa päätökset tehtäisiin monelta osin maakuntatasolla. Verojen voi olla kunnalla, joka maksaa ostamistaan palvelusta tai maakunnallisena, jolloin verotulot jaetaan asukasluvun perusteella kuntiin palveluihin, joita tuotetaan. Kehittämispanokset suuntautuvat hieman tasaisemmin, ei vain keskuksen kehittämiseen. Kasvu- ja kehittämispanoksiin on saatava kyllä tässä mallissa ulkopuolisia kehittämisvaroja. Tämä on lähinnä yhtiö- ja maakuntatason maatokuntamallin välimuoto. Se muistuttaa aika pitkälti nykyistä, nykyisiä pankkiryhmiä, jossa, varsinkin tuolla OP-puolella, jossa keskitetty ohjaus ja tuota, tuotteiden ja palveluprosessien keskitetty ohjaus on ja paikalliset konttorit voivat lokalistaa palvelut ja osallistua, osallistaa päätöksentekijät. Ja Ruotsin toimintamalli taitaa muistuttaa tätä mallia. Kiitoksia.